Ja minä kahvia. Ja näin tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts 3 pelaamista samalla muut täällä morjesta. Joo, tänään lähdetään jatkamaan. Ja kahtelemme mitäs kaikkia tältä tällä kertaa löytys. Hetki pieni, kun mä taas muistelen. Mä mietin, että ehkä aarteet. Koska niitä on hyvin paljon jäänyt. En sitten tiedä, että haluaisiko niitä vielä ehtiä vai ehtisikö vasta myöhemmin. Ehkä me heitään vasta myöhemmin. Joo, lähdetään jotain ihan muuta harkihtia täällä tehdä. Oltaisiko mä muista, että mihin me jäätiin. Me jäätiin siihen, että meidän piti... Joo, niin on. Se oli tarkoitus, että tästä sitä lähtee tässä ehtimään täältä. Plus samalla tutkiskelee, jos jotakin tuttua tulee vastaan, niinku Henner, oliko? Moi. We're still wow. Asking around. Okei. Okay. Muista yhtään, että mitä tänne kyselette, mutta kyselkää vaan. Otetaan sieltä vähän se chocolate. Taste the chocolate. Pitsi! Hetkinen, mistä sinne menti? Eikö se ollut enää pitämään kautta? Oliko? Hyvä, kun mä en muista yhtään. Ei se kyllä mistään tuoltakaan ollut. Ei. God. Tiedän, että eihän mä en muista. Missi? Onko se tämän kautta sitten? Wow! Underground Conduit. Varmaan tämän kautta sitten pääsee enääpä tutkimaan uusia alueita, että täältä niin kuin nyt sinne kuljetaan, koska en mä kyllä huomannut sitä reikää siellä missään seinässä. Ja se ei tosta anna mennä. Niin sillä on vähän se uuden tutkimista, että mistä kautta päässä. Ha! Hallas. Oho, ja huippuasehan tämäkin on. Vähän sen testataan uusiksi tätä upgradeattua tätä Norvikin Gladeakin. Ai että siis upgradeaminen asetta suhteen aivan mahtava asia. Smells hasta disgusting. Kettä! Opetu! Riittää yks kommi. Come on! Joo, nyt niin kuin koettaisi olla vähän se ajan kanssa kahtoo, että miten tässä taistelee, että ei mene semmoiseksi näpytykseksi. Koska niitä on mukava editoja pois, kun rupeaa koko ajan hirmuinen näpytyskuulumma. Vähän se ehkä hallitummin koittaa taistella. Upsideisi, oli tarkoitus tuottaa. Refocuser, niitä kyllä annetaan melko paljon. Tai se mitta. Missä ihan kunnon kulutustavara. Ooo! Se tulee tälle. Koska eikö tossa ollut se aikaisemmin se reikä? Joo. Mickey! Look at this photograph! Ota! Noni. Nyt tosta. Okei. Okay. Mega Potion. Noni. I'll help you find the next one. Yes, indeed. Täh! Näkymätön seinä. Really? Come on. Ihan oikeesti näkymättömiä seiniä olette laittaneet. Nyt on kyllä pikkasen laisikka. Voisi edes tätä, niin miten tuo toi täältä? Noniin. Olisi edes vähän sen paremmin nähnyt vaivaa. Miksi näin paljon omenia? What's that? How you like the apples? Ah, näitä! Heartless! What do you think they're up to?
Oh, something! Look on that branch. The Heartless have him surrounded. Oh no! Mä en muista yhtään nyt tämän nimeä. Yeah. Get him! Okay. Oi, siltä lähti. Jaha. You know what to do! Okei, missä oot? Siellä! Vähän sä siitä stunnia. Oi, oikein hieno. Kato. Ja sieltä Trinity Guard. Ja saman tien turppa. Ai joo. Oh, oi tää meitsi. Tää tuntuu olevan vähän se ehkä kesympiä, mitä... Itse asiassa minusta tuntuu päinvastoin, että tämä on helpompaa, mitä tota niin... Nykyisen esimerkiksi nää apinahartlessit on paljon nopeampia. Ärsyttäviä saa kiinni. Kaattimet kaverit eli blokkaamaan, olis saattanut justi se puolta. No niin! Vähän sieltä roomalaista pörssiä. Ei että, on niin makoisen näköistä kyllä tämä taistelu, kun se sujuu ja juoksee, niin kun suurin piirtein nämä animaatiot eteenpäin. Niin sulavaa liikettä. Aija, en ulo. Oliko se siinä? Vieläkö joku jossakin? Joku jossakin täällä? Oi, tää meit! Mikä lopetus. Herra jo. Siistin näköinen lopetus. Niin, mikä sun nimi nyt tässä oli? Mä muista yhtään vaatta tunnin. Well, take care. Hmm. Whoa! What is that? That's cool. Ota se on mennä. Whoa! Lucky! That little feller parked on your head! Huh? Would you cut that up? Whoa! Huh? You know, maybe he wants you to pick up the fruit for him. Maybe. Just maybe. Okay, that's fine, but I can do it by myself. I just need to collect the fruit. No. Right then. No minäpä keräilen niitä hetelmiä sinulle. Voi että mikä sun nimi on? Ai, se meni automaattisesti. So, what are you gonna do with all this anyway? Soppa. Huh? Hmm? Oh. Maybe he wants a culinary battle. Well, okay. You be careful going home. Mm. See you around. Head for the old mansion. Stop the mansion. Joo, ehkä. Hmm. Voi että tuo nyt jää niinku... Harmittain, kun mä muista yhtään ton tyypin nimeä. Well, these don't! Eikö kun tuo? Tulta prisille! Oi! Your shield's ready! Putos siihen. Siltä stunni, noin. Wow, wow, wow. Upsista. Väärä. Nyt me tullaan. Brace yourself. Ei saa. Niin, mun oli tarkoitus tätä lähteä hakkeen, mutta sitten sieltä tuli helekristi yhtäkkiä lössiä. Ope boost!
Täällä on paljon kaikkea. Onneksi tehty tänne mehtää enää, koska nuo aikaisemmin täällä oli mitä muistaa, niin ei läheskään niin paljon tätä tekemistä. Sinneltä sieltä. Niin mahtavaa olla tässä maagina kyllä, ei herraje. Aa, se kerkesi puoli. No, en tiedä meneekö tämä vähän niinku hukkaan. Ja se haittaa. Se meni hukkaan, no joo. Ei, väärä nappikaa! Miten panna kolmiot? Nyt siis onko sinä niin nopea liikkeessä kääntymään sillä pikkuisen käännöksen haluaa tehdä, niin puolen metrin loikka. Get him! Hei. Sinne vaan. Niin? Joo. Mitä tää? Ei kerke. Kerkeen reagoi. Oi, mitä? Sinä saa kuule nyt niin paljon. Stone. Mistä tuntuu, että se taisi kuolla? Ai ai ai! Vaihdapa tuota tuo miekka. Okay. Counter shield! Oh. On kyllä hienon näköinen tällä kilivellä taistella. Ai että! Wow, my god! Vitsi, että tässä on niin hienoja uusia ideoita keksitty. Ei herrei, että epic. So epic. Meillä on hessukin valmiina tykittämme. En tiedä vaan, että löytänkö me äkkiä enää mistään tätä kavereita, joita pistää tapeilla. Ups! God, minä halusin ottaa... Minä halusin ottaa aarte. Liian paljon samasta mapista tapahtui. Mutta nytkö kerätään jo yhtään mitään... Ooo! Elää lyö sitä Chantarelle. Chantarelle. Look at this photograph! Okei. Okay. Se oli ehkä johonkin muuhun juttuun sitten tuo valokuva, kun se ei antanut mitään palatintoa ainakaan vielä. Mutta niin, nyt eikö kerta yhtään mitään hoppua eikä kiirettä lähteä etenemään mitenkään kovalla vauhdilla, niin kerkiä ottaa rauhassa tutkiskella joka alueen, mihin menne. Varmasti ehkä jotain saattaa jäädäkin, jos ei joka niin aluetta hoksaa, mihin menee tutkimaan lisää, mutta ei se haittaa. Eteenpäin kuitenkin. Ai että tänne. Tämä on vanha linna. Oh lord. That building up ahead. It's right there. What a mansion. Se on portit meille heti niinku auki, että tervetuloa. Okei. Okay. Hieman helpompaa. Ja tallennuspaikka heti. Joo. Ja onko tänne tullut uusia aarteita? On. Kun näitähän kyllä otettiin. Defense boost! Nice. Sehän niin voi vaikka käydä heti käyttää. Mitäpä tuota säästelemme. Joo, soralle. AP-boosti. Noita ei vihti ihan vielä. Ennen kuin oikeesti on tarvetta. Please, se. Nyt mä uskallan jo tuohon tallentaa. Vuorotelle. Tämähän on aika tuttu. Vuorotelle. No. Indeed! Mm-hmm. On kyllä hieno. Mitä? Eksamini? Eksamini what? No niin. Mitä se mulle sanoo, että tutki? En tiedä. Olisikohan tuolla jossain ehkä jotain piilotettu, jos oikein hyvin hyppelle. Mä pääsenkö tuohon päälle? Come on. Yes. Secrets! Secrets! Ei. Tätä se halusi, että eksä meni, okei.
Partially. Partially. Parley. Oi, että mahtavaa palata tänne uudesta. Vai? Mikä... Mitä miettii? Niin se ehtii Naminea vissinkin. I guess. Oh, hello. Ollaan vissiin aika lähellä. What do you think, guys? This place is even creepier than I remember. Well, they do say that this mansion is haunted. Victims were apparently eaten. Coffee were apparently drinking. Hey there! Morro! Thanks for the heart attack! Oh, heart what? Attack. Did I scare you? Our bad. So how did it go? Did you get any leads? Nope. Afraid not. The asking around thing was a total bust. Yep. This old mansion is our last hope. No, mutta tännehän ei nyt oikeastaan kaikki mahdolliset yhdistyy, niin kuin tuo logokin kertoo, että toinen Twilight Town. Another Twilight Town awaits. Että kuin mones, kuka tietää, mutta hyvin mones. Yeah. Yeah. Niin sitähän mä rupesin eilettäin miettiin, että kun Aku tuossa tänne Twilight Town niin kuin tultiin ensimmäistä kertaa eilettäin, niin rupesin jotain semmoista enteilemään, että ai, että unohdit mennä sitten Jensidille juttelemaan ja sille kertomaan jotakin. Here we go. Että olisiko ollut tyyli mahdollinen mennä sinne sen tykö ensin ja sitten vasta jälkeenpäin tulla tänne, että olisiko tullut jotain erilaisia katsoja, en tiedä. Sea salt ice cream, right? Jep. Kaksi napin painamista. Okay, I'm in. Let's get that transporter working. Preston buttons. Oh man, the transporter's been protected. Protected from what? I guess from us? We can't use it to get to the other Twilight Town. Why not? It worked before. We sent Sora there. Well, that was then. And this is now. And there's no other way? None that I know. Great. Eläinys on ottaa joku... Hello? Hello, Sora. Hello. You wouldn't happen to be in front of a computer. Huh? Well, millä yeah, näkyy but how do you know that? I was tinkering with Ansem's computer. Ah, you know, joo. To decrypt the code that was left in it. And I noticed that someone had logged in from another terminal. I figured it might be you. Mm-hmm. Oh, yeah, the log terminal. You don't know any sad. Oh, and what, you do? I know I haven't got a clue. Then, who was it that logged in? Oh, hi there. This is Pence. I'm the one who logged into the computer. Good. As long as it's a user that we know we can trust. Yup. But I'm kind of stuck here. One of the programs is protected, so... Which program? The transporter to the other Twilight Town. It's the only way to find Roxas. You gotta help us. Another Twilight Town? It's in. And a transporter? Okay. A virtual town inside the computer made of data. A datascape? Fellas! Mm-hmm. We've seen one. That's what we used once to investigate Jiminy's journal. Yeah. Maybe I can do something. Pence, let's get a network set up. My address here is... Minun IP-osoitteeni on... S-
syrup, please. Mä sanon niin, että sä voit tätä sharing is enabled. Huh? Were you able to fix it? Now that our two computers have been successfully networked together, I can take control of the terminal there and change the privileges. And Roxas? Yes. For the virtual world to be completely realized, Ansem the Wise would have included Roxas's full data in the construction. Meaning, somewhere on your machine there's a log of that data that... Basically, we can decipher Ansem's code more quickly, and we can analyze the virtual Twilight Town while we're at it. Okay. Okay, great. I can't computer, so do that. I glad can't you're computer. Following along. Don't worry, we'll handle it. Chip and Dale will be helping me out here on this end. I'll call you back as soon as we know anything more. Thanks. Oh, before I forget, a bit of troubling news. It's about one of the organization's former members. You knew him as Vexen. But to us, he was Ansem's apprentice, Evan. Okay. He was recompleted like the rest of us. But hadn't regained consciousness yet. Then, sometime after we left, Evan vanished. Alias and Dylan, the two you knew as Lexius and Zaldin, they went out looking for him, but he's just gone. And I'm starting to worry. You think he's on their side? I think it's a real possibility. He's a devious researcher. You should be careful. Okay. All right. Thanks. Pikkasen putos kyllä käydä, oh, no. We got work. I totally forgot. Really? But what about all this? Hey, both are important. We're gonna need some cash to go to the beach. Also, don't forget the pretzels. Aivan. Gotta buy four now. Oh, I get it. More pretzels. He's thinking ahead. Later, Sora. Yeah, see ya, Hainer. Ei mitään, mutta voi jakamaan lappuja seinille tai omittaa palloa taivaalle muutama 10 000 kertaa. Since I'm manning the computer here, you guys are in charge of earning my share. No pretzel for pants. Hey. But the pretzels. Tähän nuo rinkeleitä vissinkin. Sinällään olisi kyllä halunnut... Ai jaa, se oli siinä. Return to town. So, what's next? Want to go back to town? Okei. Se oli hyvin nopsa kierros. Ja se eikö sinne samalla tutki, että mitä sieltä voisi löytyä? Ei. Se oli vain cutscene tällä kertaa. Okei. No eipä sitten. Ja vielä lisää cutscenea. So, you think you can bring Roxas back? Who the fuck are you? Ansem! Huh? Xemnas! Roxas should never have existed in the first place. What you seek is impossible. Tuo ääni on impossible. Roxas does exist. His heart's inside my heart. And in the unlikely event you did manage to separate the two, where is it you think you can put his heart? Well, Roxas used to live in the other Twilight Town, right? So, I'm just gonna put him back there. Okay. Do you even realize what you are saying? The other Twilight Town is just data. A heart can live anywhere, even inside data. There are hearts all around us. Ansem and Xemnas used to be part of the same person, right? Yeah. But look, now they exist separately just fine. If they can do it, then I don't see any reason why you and Roxas can't find a way. Yeah. Very good point, Captain Goofy. In that case, by all means,
Nothing would please us more than Roxas's return, of course. You wish? He'll never answer to you again. Still so blind. A nobody is what's left behind when one gives his heart to darkness. There is only one way to bring Roxas back, which is for you to give your heart up as well. Sora, have you finally decided to call upon the darkness? What? Nani? Go on then. The shadows are never out of reach. Now, set your heart free. Wait! Häiritsevä duo. Siellä on pikkasen vahvemman näköisiä selvästi. It's not darkness. Not if it helps him. Indeed, fire! Whoa. Äkkiä pois, nyt ei nähdä yhtään mitään, mitä sillä tapahtuu. Sieltä lähtee! Tämä oli kyllä niin hiettävä. Mikä lienee? Pegasus hyökkäs entii häijyn näköinen on kyllä. Kunno myräkkä. Joo, sieltä. Your shield's ready! Aijaa! Näköjään otetaan pulkittuja teitä. Tuo on kyllä niin hämmentävä näköinen hyökkäys, mutta ei se mitään. Aha, sieltä lähtee. Oli hessu. Tuki suusta. Pikkasen myöhäisen, mutta ei se haitta. Aivan huippu. Hessu, please. Tarkkana. Sora. Nyt se ei murehtimaan ihan selvästi. Elikkä... Herc said... He said, with all my heart. Okay, then all my heart it is. I'm getting Roxas out. Are you with me? Donald? Goofy? You betcha! Okay. I don't know what Ansem and Xemnas want, but I think we better tell the others to watch out. Okay then, let's head back to town. No siis juurihan ne tossa sanoi, että haluaisi ehdottomasti Roxasen sen takaisin. So... Joo. Indeed! Tänne äskenhän ne niinku suoraan sanoi, että ne haluaa nimenomaan Roxasen sen takaisin, joten eiköhän se ole ihan selvä, että sitä ne ainakin haluaa.